Moi! Tämän videon on pitänyt tulla aikoja sitten, mutta ikävä kyllä mulla kävi pieni vahinko. Mä olin nauhoittanut ihan kaikki alkuintrot ja ton boksin avaamisen ja arvostelun, mutta ikävä kyllä mulla oli mun äitini synttärit ja ne oli hyvin tärkeät minulle ja minulla ei ollut kuin yksi muistikortti, enkä tyhjentänyt sitä ennen kuin menin niihin synttäreihin. Joten totta kai meillä oli tosi paljon ohjelmaa, mun piti nauhoittaa siellä aika paljon juttuja, niin sitten kävi silleen, että multa loppui tila ja no mun mielestä mun äitini once in a lifetime big party was enemmän niin kuin tärkeämpi mulle kuin tämä, minkä mä voin tehdä uudestaan. Niitä ei voi järjestää uudestaan. Joten sori. Ja oikeastaan mun mielestä on paljon kivempaa tehdä tää näin. Toki mä olisin voinut tehdä tän ehkä hieman aikaisemmin, mutta niin kun, mä en tykkää siitä, että ne ihmiset, jotka odottaa tätä boksia, että ne saa tietää sen aikaisemmin ennen kuin ne saa sen boksin, koska sehän niin kun vie sen yllätysfiiliksen tästä. Ja myöskin mä olen hieman vaihtanut ehkä mielipidettäni tästä boksista sen aikana, mitä mä olen nyt tässä saanut pitää sitä. Ja se, että mä olen hirveän sinisilmäinen ihminen, eli siis mä annan tosi helposti tosi hyviä arviointeja. Mä koitan olla niin kuin enemmän kritisoiva, mutta mä olen oikeasti semmonen ihminen, joka on opetettu siihen, että pitää olla tyytyväinen kaikkeen, mitä saa. Ja tää on yksi niistä asioista, koska en mä ole ollut kauhean monessa yhteistyöjutussa, joten tää on mulle semmonen, että ole tyytyväinen, kun kerran saat tämän. Mutta mä oikeesti oon pitänyt näistä kaikista tuotteista, mutta ehkä tää alkaa jo hieman ärsyttää, että on näin paljon näitä näytteitä, joten se saattaa olla pieni muutos siihen, mitä mulla oli alun perin, kun mä tän avasin. Jolloin mä ajattelin, että no joo, vaan tää ihan kiva ja ok. Joo, mutta mennään nyt taas tähän boksiin. Eli siis Live Box on semmonen kuukausittainen boksi, tämmönen, mikä tulee sinulle postissa, niin maksat siitä sen 13,90 kuussa. Ja muistaakseni se oli se 3 kuukauden aina semmoinen jakso, milloin sä voit tilata tätä tuleen itsellesi. Ja tänne on valikoitu sitten kosmetiikkaa, joita sä et tuu tietään etukäteen, ja sä saat ne sitten aina kerran kuussa. Ja tästä mä olin aivan järkyttävän innoissani, koska niin kuin se on aina ollut joka kerta saman värinen se tämä. Mähän sanoin siitä yhdessä videossakin, että olisi kiva, että tää vaihtuisi. Ja ne on vaihtanut sen. Eli siis tässä kuussa on pinkki, koska tää tuli joskus siinä ystävänpäivän tienoilla. Niin tää oli mun mielestä ihan siisti, tämä pinkki systeemi tässä. Ja myöskin tämä paperi täällä oli pinkki, mistä mä tykkään tosi tosi paljon. Tämä oli tosi kiva ylläri, että nämä oli eri väriset. Ja se mitä täällä sisällä oli, on tämmösiä. Kyllä. Ja sitten taas jälleen kerran tämä lappu, missä lukee terveiset aina tämän kuukauden terveiset Livebox-tiimiltä. Ja sitten tuotteet. Ja täällä on tämmönen teksti tässä kuussa, eli otsikkona taikatemppu. Helmikuu on suosikkini. Pakkanen arskuu tassujen alla, hiihtoloma vie hirsimökkiin, poro ihmettelee matkaa ja lumi häikäisee, aurinko paistaa ja nenä on talvesta tunnoton. Kaikki on hienoa, hyvää ja hassusti huijan hajan. Kauneusalan sankaritar Mariella Sarkima on maustanut helmikuun ystävänpäivällä ja touhukkaalla sekoituksella. Kokeile, ihastu ja hymyile. Hymyssä on taikaa. Uuden vuoden lupauksena oli nauraa ja sen olen muistanut. Hienointa helmikuussa on, että vuosi tuntuu nuorelta ja kaikki on vielä mahdollista. Anna, Livebox-tiimi. Ja se mitä täältä tässä kuussa löytyy on esimerkiksi tämä. Täällä on taas hajuvesinäyte. Ja mä itse asiassa huomasin, että toisilla on vähän erilaisia. Niillä oli semmosia, että oli 3 semmoista taittuvaa läpyskää, mikä keskellä on se pieni hajuvesipullo. Niitä oli 3. Oli Lady Gaga ja sitten oli 2 muuta. Mä en ikävä kyllä muista. Mutta mä sain tän.
John Galliano. Tämän näköinen kaveri. Ja ei mitään. Surprise. Tää puteli on tämmönen. Ja tää vähän muistuttaa mua siitä Lady Gagan matkakoosta, koska mulla on semmonen, mä sain joululahjaksi paketin, missä oli se matkakoko Lady Gagasta kanssa, kuin myös se täysikokoinen. Ja sit oli tämmönen. Mutta tää on mun mielestä parempi, koska tsadään, täällä on toi semmonen tämmönen suihkepää. Ja tää tuoksu on silleen tosi hienostunut ja niin kuin ehkä niin kuin se edellinenkin hajuvesi, mikä näissä tuli, niin on ehkä vanhemmalle. Tosin mä olen aina ollut pikkuvanha ja mä tykkään näistä molemmista hajuvesistä. Tää on semmonen tosi fancy, minkä mä pistäisin varmaan johonkin hienompiin tilaisuuksiin. Mutta tykkään kyllä tosi paljon. Ja se mitä sitten sanotaan on tämä. Ja nämä on raivostuttavia, kun nämä on Saksaa, joo kyllä, Ranskaa. Niin kuin, parlez moi de mon amour, amour. Niin kuin, en mä osaa niitä lausua. Muotimaailmassa ykkösnyhen John Gallianon tuoksu on nuorikas ja unohtumaton. Myskin hedelmien ja kukkien yhdistelmä luo tuoksulle odottamatonta vetovoimaa ja lopputulos on ultranaisellinen. 42,90 € on normipullon hinta. Ja no joo. En mä kyllä ihan niinku teininä ehkä tätä käyttäis. Mä en tiedä mikä on enim se niinku ikäjakauma tän boksin tilaajilla. Joten tää on ihan semmonen multi hajuvesi niinku kaikille varmasti, ketkä tän tilaa. Mutta minä en ois ehkä ostanut tämmöstä jollei tätä olisi täällä ollut. Ja sitten siellä tuli tämmönen Essien lakka. Mulla ei ole varaa näihin. Nämä mun mielestä maksoi 13,90. Tää on melkein tämän boksin hintainen tää yksi kynsilakka. En ole panostanut yleensä näihin. Ja kuten näette, mulla on näissä kahdessa sormessa, mistä mulla on lähtenyt mun rakennekynnet, niin Essie. Ja tämän sävyn nimi on Lavidavi. Ihana nimi. Mä rakastan sitä, kun kaikki nimetään jollekin niin kuin söpöillä nimillä. Ja tosiaan tämä, tämä, mulla on tosi tyngät kynnet, pahoittelen. Mutta tämä on kaksi kerrosta tätä lakkaa ja tää kuivuu hirveän nopeeta. Joten tästä mä tykkään tosi paljon, jos mulla ei olisi näitä. Niin mä varmastikin käyttäisin tätä, koska tää on kiva värinen ja tää on peittävä. Koska mä oon aikaisemmin kokeillut Essien lakkoja ja musta on tuntunut jotenkin, että ne on hirveen vaaleita tai semmosia, että ne ei peitä. En tarvi miljoona kerrosta. Että tää oli hyvä ylläri siihen mielipiteeseen, että vaihdoin mielipidettäni Essien lakoista. Tämä on ainakin priima. Peittää kahdella kerroksella tosi hyvin ja kuivu nopeasti. Sitten meillä on tämmönen iso puteli täällä. Ja no, tää on yksi semmonen, mistä mulla on vähän eri niinku mielipide hankala antaa. Koska no mä oon Body Shopissa töissä. Ja sit kun sä pistät mulle body putterin tänne, niin on vähän silleen really? Niin. Mutta tässä on tosi kätevää se, että tässä on semmoinen muovikansi. Ja tää on tosiaan Love Story Feel the Nutrition We Care Icon -sarjalta. Ja tadaa! Ja tämmönen. Ja tässä on semmoinen mietoruusun tuoksu. Ei semmoinen niin kuin meillä Body Shopissa on tietenkään. Mä tykkään tästä ruusun tuoksusta. Ja tästä koostumuksesta. Tää on tämmöstä semi kevyttä, voisinko sanoa. Tää ei oo semmoista niinku ihan paksua, että tää menee niinku ihoon tosi hyvin. Ja tää tuoksu ei ainakaan mun ihotyypilläni niin, tai mun ihossani jäänyt mitenkään erikoisesti. Että se olisi häirinnyt mua se tuoksu.
Ja en ole aikaisemmin kokeillut, mutta tykkään ihan tästä. Ja siis tää on sinänsä, meidän bodyshopin bodyputterit on sinänsä vähän ristiriitaisia. Tosi moni tykkää siitä, että ne tuoksuu tosi vahvasti. Mutta taas on niitä ihmisiä, jotka tulee meille ja sanoo, että ne ei halua vahvan tuoksusta bodyputteria, mikä tekee taas tosi vaikeeta siitä, että mä en pysty niille esittelemään kauhean montaa vaihtoehtoa, koska meillä ne tuoksut on aika se juttu. Niin tämä ainakin on semmonen, että jos ei oikeasti tykkää niistä järkyttävän voimakkaista tuoksuista, niin tää on hyvä vaihtoehto siihen. Mä en tiedä, onko näitä enemmän kuin tämä, luultavasti. Ja se mitä täällä sanotaan siitä on, että Weaker Icon Love Story Body Butcher, vartalovoi. Täyteläinen vartalovoi ravitsee ja suojaa ihoasi ympäri vuorokauden. Pehmentävä ja rauhoittava voide sisältää 97% luonnon raaka-aineita ja sopii myös kuivalle ja herkälle iholle. Ja tämän normihinta on 6,90€, 200ml ja on tietääkseni jo täysikokoinen. 7€ budeli. Ja sitten mennään siihen, mistä mä vähiten tykkään. Täällä on tuubit. Ulei. 3. Ja siis mä tykkään näistä sen takia niin vähän, koska musta tuntuu, että seerumeita on ollut niin paljon ja kaiken näköistä. Mutta toki kasvojutut on iso osa kosmetiikka-alaa ja näin edespäin, mutta niin kun, en mä tiedä. Mulla on hiusöljyjä ja seerumeita nyt niin kun ihan tuutin täydeltä. Ja tää on tämmönen kolmihoitosysteemi. Ja tää on Regenerist ihonhoitosarja. Regenerist on elvyttävä ja uudistava tuotesarja, joka sisältää iholle tärkeitä vitamiineja ja antioksidantteja. Lopputuloksena on nuorekkaan, heleä ja kimmoisa iho. Ja ensimmäinen on 3-Point Super Serum, joka pitäisi siis kosteuttaa intensiivisesti ja aktivoi solujen uudistumista. Levittää serumia puhdistetulle iholle ennen kosteusvoidetta. Eli siis ensimmäisenä tämä serumi. Sitten on 3-Point Treatment Cream. Ja tämä oli muuten 28,90€, 50ml. Ja on siis niitä näytekokoja, jotka on 7ml. Ja sitten on 3-Point Treatment Cream. Ja se on taas 24,90€. Se on tämä. Jep. Ja kosteuttaa lisää ihon elastisuutta. Käyttää päivittäin varsinkin ihon ongelmallisiin kohtiin. Sitten on tarkennettu silmänympärisiolle sekä kaulan ja leuan iholle. Tämä. Ja viimeisenä Night Renewal Elixir, joka on myös sen 28,90€ normikoossa. Eli uudistaa ihoa hellävaraisesti nukkoisessa levitä puhdistetulle iholle iltaisin. Eli nämä kaksi on periaatteessa päivätuotteita ja sitten noin kaksi. Tämä yksi on yötuote. Ja ensinnäkin mä olen ihan tyytyväinen mun ihooni. Mä tiedän, että no mä olen 22-vuotias, joten mä voin jo alkaa käyttämään mahdollisesti hieman näitä tämmösiä elvyttäviä tuotteita, mutta en nyt niin hirveästi. Mutta mitä mä oon lueskellut nyt lähiaikoina kaikkia noita anti-age-juttuja, niin kuulemma 20 täyttäneiden kautta siitä niin kuin eteenpäin voisi alkaa jo käyttää tämmöisiä tuotteita. Mutta mä en oikein oo ikinä päässyt siihen fiilikseen, että mulla olisi kauhea tarve käyttää vielä jotain, mutta et sen takia mä oon vähän niin kuin en ole hankkinut yhtään ainutta tuotetta, mikä pestää ryppyjä ja sun muita itselleni. Mutta sen sanottuani en sanoisi, että näistä olisi huonoa kokemusta. Eli siis nämä on mun mielestä tosi kivoja siinä, että miltä ne saa mun ihoni tuntuun. Ei ole mitenkään erikoista niin kuin tullut mitään näppylöitä eikä mitään semmoista. Eli tässä on nämä kaverit.
seerumi, voide, yövoide. Yövoide on tämmöistä läpinäkyvää keilimäistä, voide on vähän paksumpaa ja seerumi on taas tosi kevyttä. Eikä näissä nyt ole semmoinen mikään erikoinen haju. Että mitä mä näitä nyt kokeilin jonkin aikaa, niin tykkäsin siitä, miltä iho tuntui, mutta en mä näe tarpeelliseksi, että mä menisin ostamaan näitä niin kuin uudestaan. Koska mä en näe tarpeelliseksi tehdä iholleni vielä mitään sellaista. Ja sen takia mua ehkä vähän harmitti, että nää on semmosia, mitä mä en tuu käyttää. Mutta sehän se boksin tarkoitus oikeastaan onkin. Eli siellä on sit joskus niitä tuotteita, mitä sä et tuu käyttämään välttämättä. Koska niinku tää on tarkoitus esitellä uusia tuotteita sulle, mitä sä saat. Mitä et ois kokeillut, jos et ois saanut sitä täältä boksista. Ja siis justiinsa siitä... Mä tässä mietin, että kyllä mä näitä varmaan käyttäisin, jos mulla olisi varaa, mutta niinku tääkin on tää 3-point treatment tyyli. Eli tässä on seerumi, kriimi ja eli toi yövoide, niin näistä tulee se joku vähän vaille 80, no ei nyt sentään, 70 jotain hintaa, jos mä ostaisin nää täyskokoisina. Ja käyttäisin mitä aina, niin mulla ei ole semmoiseen varaa. Mutta tykkäsin tässä boksista oikeastaan sitten kaikista muusta paitsi noista. Ja se on siis tämä Essien lakka, josta mä olin todella yllättynyt. Sitten tämä body butteri on mun mielestä ihan perus hyvä. Ja sitten tämä hajuvesi. Hajuvedet on aina semmoisia, mistä mä tykkään tosi paljon, joten niistä ei voi ikinä olla haittaa, että ne on täällä. Mutta niin kuin... Mä yritän olla enemmän kriittisempi tästä eteenpäin. Ja sori, että tää nyt meni vähän näin tyhmästi, että tää tulee näin myöhässä. Mutta siis oikeesti toivottavasti tykkäsitte tästä. Ja joo, nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Sitten.